No niin, tervepä terve taas kaikki. Koneen mies tässä pelaamme tää siistiä peliä, jossa on kutsi jäätä. Jäätä ja lunta. Meillä on kaikki turvaa. Ja nää tykkää tompata kaikki. Kuka se kovin pahikoo tekevää? En usko sitä. Näytetään vaan puukkoja. Tässä on aika huono, kun pelaa tarpeeksi kavan, niin tuo ite pitää hyödyttä. Ja ei oikein, että se on yhteyksiä. Paitsi ne, jotka on tosulle that's up. Mikä muuta ne ei tee mitään. Mikään ei tee mitään. Jee, sä on kupe. Kyllä. Mitä niillä voi mukaan tehdä? Puhuin jotain ihan sekoja. Mä en edes tiedä. Jotakin minä puhuin. Jee, rusted cook, tää aaltat sop. Not worth it. Olis golden cup, eli siitä kupeet on kyllä aika hyödyllyttömiä, jos ei kultainen kupe. Koska ei... Koska kaks aaltat appi on aika mitätöntä. Toki onhan se nyt tollaset... Mikä 4 leveli arvonen. Itse asiassa ei, 2 leveli, koska sä et saa talenttia. Talento ehkä mitä arvokkaampi. Koska niillähän sä teet kaikki siistit skillit ja tapaat sitten loppujen pystytä surmaa. No en mä tiedä. Kyllä mä aika täällä kirveläkin vielä kaikki turpaa. Plus miten mä tolle puolelle pääsen? Sä tos sestejä. Mä oon kyllä avaimia. Sä häiritsee mua hirveesti. Yhtä tätä avaimia. Vaan kaikki raudit nyt tähän perään, mun on tylsä. Mulla on nopeasti se bossi. No ei sitä osuutkaan kenenkään. Get this scavenger. Toki tuo Plotraini tekee ihan hirveesti. Ei se sitten pahiko toi touppani. Lel. Se ei tees pahiko ihan paskaa. Otetaan vähän tästä. Mennään keskelle kaikkeen. Katsotaan kuinka kauan kestää. Ei se ota tutki vahingon. No, ainakin saadaan tehty jotain. Mä kyllä tykkään tästä juoksusta. Sillä pääsee lähelle ja se on painotettu. Ja se on nopee. Krypti. Ei se ole krypti. Ai. No tuo sen tää tekee aika pirullisena vaaria. No minibossit sen tää yrittää tappaa, mutta ne on itsekin aika, sinänsä aika heiltyä. Mä tosta vähän heiltti, mä oon krypti. Tuo on liian vaikea boss. Onks täällä edes krypti? Ei oo. Aha. Rip sitten. Tää vetää tota, tätä. Mä oon siis estiä sitä tunnetta. Mä kiusaan sua täällä. Mä yritän saa sen pitää, no niin blokkeja. Kun se tekee 2000 vahinkoa aina tulee, kun se ne iso tyypit on aika isoja. Ainakin jotkut, niin ne ottaa ihan hirveästi vahinkoa, noin 10 000. Mua kyllä häiritsee tuon luun päälle. Ne tekee ihan hirveitä. Just noin. Tuli sitten kun se... Tää on kyllä aika paha bossi. Tää on ainakin pahennettu, jos ei muu. Koska se on niinku ihan hullu bossi. Se heittää tuon peppeen. Sitten se hidastaa sut, sit jos tulee sua kiinni. Sitten se vetää noilla luupäillä kuolijaksi. Ainakin tossa bossissa on jotain haastetta. Mut silti. Jos on joku Rangetmani, niin ei tossa oo mitään. Toki Rangetmanit huono. Mulla on paremmin. Oliks mulla joku tavara, joka... Ei kun ne oli just nuo kengät. Jotka oli sinänsä aika huonotkin. Noin. Päästään tosta lähtee. Titletail. Joo. Oliks se heti? Ai, juu, oli. The Calicali Trail. Onko sitten tätä onnieta? Mä en tykkää onnieta, kun ne tulee päälle. Itse asiassa se on Beaconilla hyvä, mutta sitten kun sulla on Rangetmanilla, niin sä kuolet niille.
rangeista niin ihan oikein. Se on niin hirveen kaukana, eikä se käytössä ole koskaan vahingossa. Paitsi jostain trapeista, josta se joutuu kulkemaan kukseen. Tulla on net window. Not fun. Se kesäs nyt vaikka. Se on rare jätkä. Ja se ei tee muu mitään vahinkoa. Joo. Mikäs siinä sitten? Tapetaan nää kaikki tästä näin. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Noin. Tuleeko täällä mitään jännää? Muuta kuin että hirveitä bugia. Ei tullu mitään jännää. 21 vihollista, 25 vihollista. 24, 23, 29 vihollista. Ja sitten näin. Jee. Siis aina on mikään pitkä tappaa, mutta on yleensä bossi. Yleensä jääareena on ollut kyllä, mä oon kuullut siihen, että mut jäädytettiin sitä. Se on kyllä nyt niin hirveä sieltä uppu. Jos mut jäädytetään, ja sitten mun päälle tipahtaa joku semmonen ihan hirveen tekevä pallo, hirveesti vahinkoa tekevä pallo, että en mä kuole sitten siihen. Mut ei muuten. Tää on kyllä näitä tyyppejä ihan hirveesti. Tällainen pikku viikinkin vetää tämmösiä jättejä ja tuppaa vaan. Ei lukenut. Jollain, että ihan... Musta kyllä ärsyttäviä on se, että se niinku rakentaa seiniä ja sitten tekee niitä vitsin laaserit. Kyllä laaserit tekee niin hirveesti vahinkoa. Koska ne tekee niinku koko ajan vahinkoa ja sitten tekee aika paljon. Mä en tiedä, onko se sitten rap, onko se prosentti siinä vai onko se siinä sitten tuo ihan... Se meni seinän läpi. Kunnon vahinko. Ja pikkueliiko tulee taas. Ei kai. Vitsi tolta otettiin turpa. Sitten sestiä tosta vaan. Rahaa vaan. No niin, lähdetään sitten downsille. Ei vitsi, saatiin avoin. Kun on hyöty. Sitten tarvii oma toinen aalo. Ei vitsi, staminaappi. Hiljaa siellä, minulla on video kesken. En tiiä. Norma on sinun ruokasi. Ei vitsi, Grim Creeper. Joskus tässä oli oikeesti joku ihan puussillekin tänne. Joku bossia vastaan, että tää on niinku... Mä en ymmärrä näitä pilviä, joita tänne ilmestyy tälle. Sitten se tipahtaa tavaraa taivalta. On kukaan paha tää on? Eikä tässä tosi pahin Grim Creeper, joka voi tulla. Ei, kun tuli vapeus. Dead Coil. Onko se kovin paha? Se ampuu niitä luupäitä, mä en tiedä. Paljon se tekee. Vitsi, tuo tekee vahinko. Hyi. Mistä se on? Tää on aika paha itse asiassa. No tuo on kaksi tullut. Eli kun mun pitää varoa ton viikatetta ja noita laasereita. Niin kaikki on hyvin. Ai. Toki ne on hyvin ärsyttäviä. Ei, mä oon jumissa! Sille, mitä teet? Sä oot jumissa ja sitten sulle tulee laaseri ja viikate. Mihin se äskenen viikate hävisi? Sähän loi äsken uuden. En tiedä. Nyt on kyllä aika runsaat määrät vahinkoja, ettei siinä mitään. Hei! Mikä tää tällainen on? Wow, no on kyllä ainakin panostanut tähän peliin, jos ei muuta. Mitäs mun... Aa, sitä ei oikein voi tappaa. Mitä mun pitää tehdä? Hakata sitä turpaa. Glitsa siis mä tämän peli. Nyt se kuoli. Niin se tappoi. Oi.
Nyt tuli kovaa tavaraa. Hei, taas kube. Lele. Kupeja. Kupeja on kaikkialla. Onks täällä mitään järkevää? Nämä armoimme strikkiutta aaltotsappi. Mikäs tässä on? Pikkasen energia. No pikkasen arvoa. Mä otan kun nää. Nää on paljon kovemmat. No mulla on. Tuo on joka totta. No kyllä tässä olisi sellaiset, että pikkasen staminaa. Mut muuten aika roskaa itse asiassa. Mut se on taas hyvä tuo armor. Armori on hyvä. Armori on namia. Mulla on. Vitsi, mä saan vaan 86% siitä vahingosta. Sitten mä otin noin 10 000 vahinkoa sitä. 2000 vahinkoa. Siinä se kuoli. Aika paljon se tekee vahinkoa, jos mulla olisi yhtään armorit. Se varmaan tappas mut instanttina. Yeah. Se niinku melkein tekis niinku 100 000. Minäpä tajan mennä takaisin kylään. Mikä tuo räjähtely? No. Älä käydä takaisin. Hyvin menee. Mennään pois. Voitko se nyt ei käydä takaisin? Jää. Mistä? G-päkki. Niin. Missä mä näen, että... Täällä. No, mulla on yksi tommo. Mahtavaa. On Aalto 90. 21 levun. Ihan nais. Kaksi avainta, yksi timanttia. Onks tää taas... On taas jotain erikoisukkoja jotkut näistä. Mut kun kiitos kun katsotte, toivottavasti nautitte, jotka jos tykkäsitte. Mä uppaan tai ehkä peli.